tapahtuu kuin juusto möllöttää. Ensi luokan valossa uninen on tunnelma. Matkustajat, miehet, naiset, kaikki torkuvat. Silloin vauhti hiljenee ja melkein pysähtyy. Missä lienee pysähdyksen syy? Jarrut pyörii kiskattaa, vaunut posi aukina. Sisään yöstyy kaksi miestä mustan kukon. Pikku pete, iso parkki, tanssereita molemmat. Kumpainenkin suurta reikä rauhaa heiluttaa. Kävet ylös, gentleman! Huutaa täskyt tiedähän. Iso patja pari kertaa katkoa laukaisee. Parasta kun jokainen nyt lompsan aukaisee. Kuula sille, joka tekkuilee. Vastustaa ei kukaan voi. Pikku pete arvioi. Isommat evakoi sorkin kuskuneen. Sormukset ja kukkarot, medaljongit, lompakot. Matkalauku rosvo myöskin tutkii yksin tehi. Mitään uhreille ei jää, saavis toinen ylittää. Pikku pete pohottelee kohti kurkkuaan. Miehet lyödään taitoksiin, mut naiset viedään pois. Lempimättään nyt en olla pois. Jyviselän nauru soi, iso pattu aprikoi. Kumpparinsa sanoja ja kohta murahtaa. Okei, niin me tehdäänkin, saamme kelpo haaremmin. Viedään likat piiloluolaan sierramattentaan. Silloin vaun loukosta, herrasmiesten joukosta, Hidalgo nyt esiin astuu, sanoo, seniores! Meille tehkää mikä lohin, mut naiset säästäkää, muuten teistä kehto muisto jää. Seuraa hetken hiljaisuus, kun ehdotus on koulutus, haa nyt naisten parvessakin syntyy kohinaa. Vanha piika muuan kasna 50-vuotias vaatii puheenvuoro ja kentisen myös saa. Silmät lihaa leivuten tasajalla hyppien, Hidalgolle kiukkuaan hän ryhtyy purkamaan. Mitäs herra suutan soittelee, että määräilee? Tehdään niin kuin rosvot määräilee. Itkuun vättyneen on suu, nyt hän vastakin mahtuu, veti peukaan.
ovat nyt korallaan häntä uhkaavan. Ei hän aseeseen tarttua kuin uudelleen, vanhan Mian nyrkki puhuu vaikka tuhanteen. Tuomari nyt laskea kai lukujansa sais, ennen kuin patsiita virkoais. Juna Meksikon matkaa jatkamassa on, roskot lojuu köytettyinä alla penkkien. Tehty on taas ja koulut omaisin takaisin, saatiin alkua susta itse sitä miettien. Ilon taas, joo. Yksi vain on sykkälän, no kuka arvat taas. Vanha piika yhdyt enäs minun joukon muun, koska on niitä on. Meillä on niitä, se on mennyt ohi suun. On niitä, se on mennyt ohi suun. Joo, sellainen oli Meksikon pikajuna.
tausta pankaan ja savukoneen. Ai ai ai, räntä lentää ja tyhjänä kohti on. En tiedä mitään muuta, niin masentavaa kuin Danny Show vielä kuulioon. Kiitos.